Heipä hei arvoisa katsoja, kiva kun tulit katsomaan tätä videota. Mullahan on siis aika paljon näitä eri paikkakunnilla tehtyjä ajeluvideoita, mutta nyt on tien päältä tämä video tällä kertaa. Ja muistahan kommentoida, haluatko lisää tällaisia pätkiä vaan tien päältä kun ajellaan täällä ja varsinaisesti ei mitään suurempaa sanomaa. Tuossa on Parkano 40, jos se joku kiinnostaa se matka tässä kohti. Mutta yleisesti ottaen siis vaan, että mä vaan ajelen tässä. Nyt mennään niin kauan kun toi muistikortille mahtuu tai akku riittää. Tai ainakin jonkun aikaa. No kuitenkin, eli tää on tämmönen tien päällä höpötys niin sanotusti. Muista kommentoida sitä, mitä mieltä olet näistä. Ja yläpeukkukin maistuu tässä kohti varmaankin. Uskoisin näin. Ja Jalasjärvellä äsken oli tässä ja nyt ajelen Tamperetta kohti ja ilma on mukava. Hieman tuulinen kyllä, mutta ei. No joo, oli tossa muutama kohta kun joutui vähän veivaa rattia, kun tulee tommonen iso rekka vastaan, niin siinä on vähän tuulen kanssa, niin pikkasen tämmönen pikkuauto pomppii ja hyppii, mutta ei nyt mitään isompaa siinäkään hommassa. Ja tuonne on Koskue vasemmalle. Ja joo. Katsotaan mitä tuossa tienviitassa ne lukee, näkyskään tosta pikaseen. Joo, näkeehän siitä. No Parkano on 37. Se nyt tosta näkyy. Mulla olisi tarkoitus tässä jossain kohti hypätä kahville, mutta mä en muista missä kohti tässä oli se jonkun pienen lammen tai järven rannassa semmonen paikka. Mä oon monesti sen pongannut, mutta mä en koskaan muista missä kohti se tarkalleen. Nyt olisi tarkoitus pysähtyä, jos vaan onnistuu. No tuossa näkee nyt mitä lukee. Tampere 120 ja Parkano 36. Semmonen mielenkiintoinen juttu tässä, että tuli viikolla tehtyä vähän remontointihommia. Eli tapetin poistoa ja sitten vähän semmoista liinausta. Mutta mielenkiintoisin juttu, tai en tiedä onko se mielenkiintoisin, ehkä se on oksettavin asia tossa mitä tapahtui. Eli puhdistin patterin taustaa, lämpöpatterin taustaa. Ja mä katsoin, että täällähän joku paketti täällä patterin takana. Ja sit mä tarkemmin katsoin, se oli valkoinen, joku pehmeä paketti. Ja mä sitten sain käden sinne väliin ja vedin sen paketin pois sieltä patterin välistä. Ja avasin, niin sehän oli vanha vaippa, siis käytetty, keskeltä keltainen. Ja se oli varmaan ollut siellä 5 vuotta siellä patterin välissä ainakin. Mutta kaikkea sitä näkee. Mutta sitten kun mä tiedän kuitenkin, että tää ei ole mitenkään harvinaista, että jotkut vanhat ihmiset, kun heillä on vaippa kansaa ovat, niin jos vaippaan ei paljon tule, niin ne pistää sen patterin taakse kuivumaan. Ja se on, no en tiedä sanota älyttömän yleistä, mutta luultua yleisempää, sanotaan näin se. Ja nyt sain käytännössä itse kokea tämän asian ja mulla on vielä hieman vaikeuksia siitä, miten mä suhtaudun tähän. Tulenko itse tekemään samoin kun olen vaippakansaa? Epäilen kyllä, että en tule tekemään. Se jotenkin, en tiedä.
Kahvila Karhunpesä, olisiko se toi muuten? Onko se nyt jo liian lähellä? Saarijärvi 1 kilometri. Joo, siinä on tommonen. Olisiko se toi Karhunpesä? En mä nyt siinä vielä pysähdy. Ehkä mä menen, jos se on se, niin siinä tapauksessa mä menen Parkanon sellille. Kahville. Mut katsotaan nyt miten tää edistyi. Karhunpesä. Olisiko se tuolla? Mä muistan talvella kun mä ajoin tuolla pakettiautolla ja siinä oli just tommonen joku kahvipaikka ja sekin oli iso mäki, niin suti ihan kunnolla talvella, vaikka oli vauhtia autossa, että hyvä ettei vetä suojaa. Olisiko se tämä paikka? Onko tän jälkeen mäki, niin sittenhän se on tämä. Kahvilan ravintola Karhunpesä. 10:02. Ei se tämä kyllä ollut. Ei ollut väärä paikka. Hyvä juttu, koska mulla olisi tarkoitus pysähtyä kahville sinne yhdessä paikassa, mutta se ei ollut tämä. Ehdottomasti se ei ollut tämä. Vaikka nyt tässä pieni mäki onkin, mutta ei se tuo ollut. Toivotaan, että se tulee. Se varmaan tässä. Sehän voi olla Parkanon jälkeenkin kyllä. Pirkanmaa, Parkano. Se on hyvä, että tällainen ohitustietä, niin pääsevät ohituskaistaan, niin pääsevät tuolta takaa ajelemaan. Mulla ei nyt ole tässä mitään ihmeellistä kiirettä. Perjantai-päivä ja mennään maltillisesti vaan. Vauhti on noin 90 kilometriä tunnissa. Nyt siellä joku tietysti kriittisesti sanoo tien tukkuna, kun 100 rajoitus ja 90, mutta arvoisa katsoja, tuo 100 on enimmäisnopeus, ei vähimmäis. Eli 10 kilometriä siitä alaspäin niin ei todellakaan ole kovaa alinopeutta, vaan se on aika semmonen lepponen vauhti. Että kyllä siitä sitten pöyhikki pääsee, kun jääräpäisesti yrittää 100 ajaa, niin tämmöisellä autolla, missä on viisarinäyttö, niin se on vähän liian työlästä. On tässä kyllä muuten toi vakionopeuden säärikin, mutta en mä jaksa sitä laittaa. Nuorempana sitä oli kova kiire, aina piti kovaa, ohi. Se oli se nuoruuden harha tästä ajamisesta. Vanhemmiten sitä on vähän tasottunut ja ymmärtää, että kyllä tämä matka näinkin taittuu. Aina kun yhden auton ohittaa, niin jonkun ajan päästä on toinen edessä. Et se ei lopu se ohittelu sitten. Tässäkin matkan aikana tuossa kun tulin, niin no ei varsinaisesti mua ohitellut just sillä tavalla, mutta no joo, yhden kerran yksi veti keltaiset viiltä risteys ja mulla oli silloin tasan 100 vauhti tuossa 100 alueella. Niin se oli ehkä mun kohdalla se, mutta sitten näki paljon noita muita ohituksia, niin keltaisella viivalla ei enää ole mitään merkitystä, kuten ennen se oli raamattuakin, tiukempaa sanaa. Mä en tiedä miten se on sitten mennyt, että onko se siitä, että rupesi näitä valkoisia viivoikin vetää sinne ja tänne ja käsitteet on hämärtynyt. Vaikea sanoa. Mut joo, nuorempana mä oon itsekin suotellut ohi, mutta ei nykypäivänä mä katson aika tarkkaan missä mä ohittelen ja suurta varovaisuutta noudattaa. Mutta silleen kun mä lähden ohitukseen, niin sit lyödään tallan pohjaan. Ei vähän sinne päin, joo. Mikähän tossa luki tossa viitas? Lukiko se somerulla? Ei voi olla. Kankari on vasemmalla ja Mustajärven Pate on oikealla. Tampere 114. Onko se matka lyhentynyt yhtään? Onko tää nyt matkani murmelina? Koko ajan on 114. Kato heti kun
Marmatin, niin 113. Matkani Murmelina, jos muistatte elokuvasta Päiväni Murmelina. Syksyistä alkaa lehdet olemaan kyllä. Mutta tie on aika hyvä ajaa ja vähän se uhkailee, että vettä tulisi. Ja toi rapina kuuluu siitä, että meni pikkasen tuon keskiviivan päälle. Ohituskaista alku olisi jälleen 3 kilometriä. Mulla ei kyllä takana ole ristin sielua. Eli siinä mielessä ei mitään kuvioita ilmeisesti. Vielä täällä moottoripyörälläkin liikutaan, että kai nämä on hyvät kelit vielä ajalla. Jos ei vettä tule, niin tää voi olla ihan tehdä. Tampere 110, Parkano 26. Venesjärvi. Jos tää sit loppuu tässä kesken kaiken, niin se vaan sit loppuu, ettei siis sen kummallisempaa, mutta kyllä mä nyt luulisin, että se, no joo, siellä on otettu muutamat videot alle kyllä, mut kyllä mä luulisin, että tää nyt kestää tuohon Parkanoon saakka. En mä jaksanut piuhaa tähän laittaa. Katsotaan nyt. Ei se kyllä välttämättä riitä. Joo. No ei voi tietää. Tää Parkanohan siitä hullu paikka, että Parkanon asema on tuolla mettässä ja 5 kilometriä on keskustaa. Ja kyllä siinäkin kun Parkanoon tulee, niin on ihmettelystä, että millä se keskustaan menee. Ei taida olla bussikuljetusta siitä, eikä luulisin, että nyt kerran päivässä bussi hakisi, mutta en ole koskaan nähnyt, että siinä olisi bussia ollut, kun junalla on ohi mennyt. En tiedä. Mutta se ei ole ainut paikka Suomessa kyllä, missä asema on kaukana keskustassa. Mettälä on vasemmalle ja nyt on se ohituskaista, mutta ei ole ketään täällä ihan välittömässä läheisyydessä. Mä ajoin ehkä äsken vähän hiljaa, meinaa tuolla kaukana tulee yksi rekka, joka sai mua kiinni. Tässä joku Audi saattaa onkasta tuolta takaa. Ei se kyllä nyt ketään näy, mutta Audeillahan pääsee. No nyt sinne ilmestyy jotain tonne mäen kukkulan taakse. Mä en oikein pidä tästä keskikaistasta, kun tässä on tää säleikkö. Musta tuntuu, että se käy mun silmiin. Et mä en tiedä, onko tää nyt oikein hyvä juttu. Parempihan tässä olisi, kun leventänyt tätä tietä vähän tonne oikealle, niin se olisi ehkä parempi juttu kuin tää kauhea aita tässä. Kymmentä, lasketaanpa hieman nopeutta. Ei ole vielä sitä kahvipaikkaa tullut.
bensan hinta 168,9. Se on. Karvialle olisi 27. Karvia on vähän niinku Ullava keskellä ei mitään. Voisi oikeastaan vetää sitä P-paikalle ja päästään tuon takaa noin autot ohi, kun niillä on kovempi kiire kuin minulla. Joo, päästetäänpä tuosta P-paikalla. Takaa tulijat ohitse. Päästetään nyt se rekka tai kuorma-auto, kumpi nyt sattukin olemaan. Kun sanoin, niin ei ole kiirettä minulla. Rekka se oli, se ei tuu ketään. Tää on rekan mennä. Nyt on tie vapaa taaksepäin. Joo, nyt on kivempi ajaa, kun taaksepäin on latu vapaa. Monesti näiden rekkojen vauhti riittää kyllä ihan hyvin meikäläiselle. Ei ole tarvetta ajaa lujemmin. Tässä on se hyvä puoli, kun ei tule takana ketään, niin ei tarvitse takapeiliä sillä tavalla koko ajan tarkkailla, kun mä hahmotan sitä kahvipaikkaa. Kyllä se näyttäisi, että tuolla Nashvillen suunnassa vettä tulee. Siltä se nyt näyttää, mutta Vatajan kylä. Muistutetaan jälleen mielipide tämmöisestä ajeluvideosta tien päällä, eikä tässä ole mitään kirkonkyliä sillä tavalla. Miltäs tämmönen maistuu? Seuraava kyltti jälleen päiväni murmelina. Tampere 100, Parkano 16. Mulla on vähän toi olkapää kipeä tässä. Tullut vähän rehkittyä. Mutta eiköhän se siitä taitu tässä. Että se on aina kun tekee jotain asiaa intensiivisesti, niin siinä käy helposti juuri näin. Että joku paikka hetken aikaa kipiä. Siinä on käytetty jotain semmoista lihasta tai jännettä, mitä ei yleensä tule käytettyä. Olisikohan toi maitoauto? Valkoinen väri, ei toi varmaan en tiedä, Säkylästä on toi, ainakin toi perä tuossa rekassa.
palvelu oli siinä. Ei se kyllä itsellekään olisi pahitteeksi pieni rimma. Ei nyt ehkä. Jaffi. Ja siinä on ystävämme tiekamera. Se on perjantai-päivän, niin alkaa tää liikenne vilkastumaan pikkuhiljaa. Lamminkoski oli siellä. Ohituskaista on 3 kilometriä. Hirvivaara. Tämmönen 100 nopeuskin, niin tuo reagointiaika ei ole kyllä kovin kova hirvi, kun ponkasee. Tuossa periaatteessa pitäisi olla kyllä 80 rajoitus, kun on hirvialue. Siinä jää vähän enemmän pelivaraa. No täällähän se tuleekin se 80. Pyhäniemi. 18 leirintäalue. Jyväskylän Virrat ja Kihniö. Oliko se tuolta Kihniöstä se mikä lennätti ihmisiä tonne Espanjaan? Kihniön kipakka. Taisi muuten olla tää. Mikähän tää nyt oli? Siitähän tuli ohjelmakin, kun tää Janne Kataja esitti sitä. Parkano enää 9. Hyvä se, kun ehdimme laskeutua huoltoon. Tää ei malttanut odottaa ohituskaistaa. Mutta tässähän on ohitus luvallista, et ei siinä mitään. Jos kiire on. Kihniön kipakka, se oli tää mikä lentoyhtiö, että Keihäsmatkat, joo kyllä. Parkanon hovi 500 metriä. Joo. Parkanon hovi. Siinä oli grilli. Kiinni. Parkanon hovi on suljettu. Noin, jäädäänpäs tän rekan perään tähän vedättelee, niin saa muut painaa ohi. Tyhjenee taas toi taustapeili niin sanotusti. Taitaa olla tyhjä kuorma, kun näin hyvin vetää rekkaa. Pikkasta alle 100 ja tämmönen mäki tässä.
No nyt vähän vauhti putoo useampi mäki. Hyvin jaksaa vetää toi rekka. Mikäs tässä on? Mäntypirtti 7 kilometriä. Olisiko se ollut toi Mäntypirtti? Mistäs mä nyt näkisin kilometrin? Tuosta. Jotenkin se voisi tuntua semmoiset kotoiselta. Kilometri meni siinä, 6 kilometriä enää. Siellä on se rautatieasema. Neljä kilometriä. Parkanon rautatieasema. On täältä kävelemistä kylille, jos tulee juna. Tosta on 4 kilometriä. Paljonko tästä on vielä Parkanoon? Pientä vesisadelupausta. Omalla tavalla toi vesisade on hyvä, kun monesti hyödynnän sitä, kun noita itikoita lentää paljon lasiin, niin kun tulee hyvä vesisade, niin vähän pesuainetta mukaan ja vesisadekoon, niin hyvin lähtee noin elukot kyllä. Siinä olisi Karvio Parkano, mutta ehkä me keskitymme siihen Mäntypirttiin kuitenkin. 3 kilometriä on tultu, enää 4 olisi siinä. Tässä mainostetaan APC-3 kulmaa Nokialla, että tervetuloa nauttimaan. Aika kauaksi on mainos laitettu. Saavumme Parkanoon. 27. Nyt siinä on 3 kilometriä, jos vielä Mäntypirtille. Että kyllä me siihen sinnittelemme tällä akulla. 800 metriä on Esburger Parkano, mutta omalla tavallaan tuohon Parkanoon on nyt turha poiketa kun sehän näkyy tästä sen verran, kun se tarvii näkyä. Tuossa oli yksi Parkano. Ja tässä on tää toinen Parkanon keskusta, että on tää vähän hajallaan tää kylä. Ja sit asema on tuolla toisella puolen Suomeen, mutta tämmöstä tää on. 3 kilometriä olisi Mäntypirtille, mutta Parkamo tästä tuli. Ja Parkanon ratikka, onko se vielä tuolla? Onhan se tuossa oikealla. Ratikkagrilli. Toi on kyllä vähän säälittävä toi ratikkagrilli. Tai en tiedä grillin tuotteista, mutta toi ratikka kun on rajattu tähän ja se on ihan tulehtunut, niin on se kyllä omalla tavalla. Joo. Mitä mieltä te olette tuosta tavasta tehdä? Mä ajattelin silleen, kun toi 500 metriä Mäntypirtillekö? Katsotaan. Sehän täytyisi kohta olla sitten.
häiritseminen on tullut. Ei se tuollakaan varo. Tampere 82 Ikallinen 34. No siinä meni nyt sit Parkano. Mä luotan, että täällä on se kahvipaikka, mut kun... No nyt on se 7 kilometriä kyllä mennyt. Joo, eli se ei ollut tässä oikealla. Joo, nämä 70 nopeusrajoitus on kyllä aivan turhia, että jollain tavalla 60 ja 80 menee niin tonne yksinkertaisellekin ihmiselle tonne takaraivoon, mutta toi 70 ei kyllä mene. Se on sarjassamme turhia merkkejä. Mut jossain kohtia sille kerätään hyvät sakkorahat. Tossahan on tutka, kuten näette. Tuossa ohituskaista 1 kilometri. Päästäisikö me siinä nauttimaan munkkikahvit? Ei näytä kyllä siltä tää tie. Se kans tulee niin yllättäen sit, kun se on tullakseen. Nyt voi jo panna vähän pissakoineista. Tulee säännöllisesti ja epäsäännöllisesti vettä. Nyt se alkoi tiputtaa vähän paremmin. Ai rasvassa uitettu ja sokerissa pyöritelty munkki. Ja kuppi kahvia, kyllä se tähän hetkeen sopisi hyvin. Mut joo, maailmanpoliittinen tilanne on kyllä huolestuttava. Eli tuo Puolassa oli jotain Venäjä droneja ollut ja jotenkin tuntuu, että toi Trumpikin on vähän semmonen puheukko. No toki toi on semmonen tilanne, mihin on vaikea vastata, koska se vastaaminen voi johtaa ydinsotaan. Että nää on hankalia juttuja. Tomalla tavalla niin toi Trumpi niin tuntuu vähän vetelykseltä noissa asioissa. Mitä mieltä te ootte? Toki omaan maataan se pistää nyt kuriin tuolla kansalliskaartilla, mutta maailmanpolitiikassa Trumpi taitaa olla sivusta seuraaja vaan jotenkin tuntuu. Taitaa olla Putin tai kovin jätkä mahan päällä tällä hetkellä, että ei toi Eurooppakaan voi sille mitään eikä oikeesti, no Kiina ehkä tietysti, mutta se on vähän hankalampi ajatella sitä. Kiina ei sillä tavalla ole vielä konflikteissa mukana, kun Taiwaniin ei ole vielä invaasiota tehty, mutta sekin tilanne varmaan on edessä päin. Mut joo, ei olisi uskonut kyllä nuorempana, että maailma ajatuu vielä tähän tilanteeseen joskus. Kai vähän näkyvyys ole huono, kun tulee sen verran reippaasti vettä.
nyt tulee jo aika paljon. Voi olla nyt ei videolle kerkeä kahville meno. Ja voi olla, että sitä koko paikkaa enää ottaisi. Jos mä oon nähnyt unta, sitäkään ei voi tietää.